Maailmanmestari saapuu. Laittakaa kamat tonne. Hei. Terve. Joo. Mä voitin EM-kultaa. Vika erä, tyrmäys. Se oli mun elämän paras päivä. Älä sääli sitä! Lyö sitä! Hyvä! Elokuun 17. päivä tehdään suomalaista urheiluhistoriaa. Tuolla Olli Mäki kohtaa amerikkalaisen Davey Moore, hallitsevan höyhensarjan maailmanmestari. Mihin Raija lähti? Lähti himaan, mut hei, nyt... Mitä kästiksä se lähti? Sanoiko se sille jotain? En tietenkään sano. No Olli, terve. Onkohan se Raija? Sun pitää tulla Helsinkiin mukas. Pysty keskittyä, jos et sä oo siellä.